Mikä on maailman vaarallisin työ? Ja varoitus tähän väliin, tää ei oo heikkohermosille. Voisitko kuvitella kiipeävästän melkein 500 metriä korkean tornin huipulle vain vaihtaaksesi lampun siellä? Jos sun tyttöystäväs pyytäis kiltisti. Amerikkalainen Kevin Schmidt käy puolen vuoden välein vaihtamassa lampun tähän TV-mastoon. Viimeisen 8 vuoden aikana jätkä on käynyt siellä siis 16 kertaa. Kuvittele, kun sä pudottaisit sen vaihtolampun siellä huipulla. You son of a gun. Ups. You did it again. No paljonko sille maksetaan tästä uskomattomasta suorituksesta? Mä kerron ihan just, mut asetetaan tää asia ensin perspektiiviin. Tää TV-masto on yhtä korkea kuin melkein 4 näsinneulaa päällekkäin. Tuolta kun tippus, niin kestäisi about 15 sekuntia tulla vapaapudotuksella tonttiin. Karhukainenkaan ei selviäisi tästä. Kyllä karhukainen selviää kaikesta. Kevinillä kestää 2 tuntia kiivetä tänne huipulle, ja siellä tuulen nopeus on välillä jopa 100 kilometriä tunnissa. Katos kädet hikoilee. Day at the beach. Tästä maksetaan $20,000, eli reilu 18 000 euroa per lampun vaihto. Kelaa, vuodessa sulla olisi 2 työpäivää, ja saisit 36 000 euroa profittia tästä. Kyllä sä tästä verot vielä maksat. Kyllä sitä perintöverokin maksetaan. Maksetaan. Kyllä sä äkkiä 3. lampun vaihdat sinne. Ei toi sittenkään ollut niin hyvä palkkasta työtä. Ei tää kuulosta kyllä maailman vaarallisimmalta työltä. Kela, kun sä olisit Titanikin kapteeni. Tai Vesna Vulovic. Niin, kerro kommenteissa paljon sulle pitäisi maksaa tästä uskomattomasta lampunvaihdosta. Kiitos.